Morista. Olisi tarkoitus tehdä sillä tavalla, että niinkin eksoottinen pyyntimuoto kuin majaavien rautapyynti. Niin se oli ainakin mulle itselle semmonen jahtimuoto, että mitä oikeastaan ennen tätä syksyä niin en ollut kyllä itse tehnyt kyllä ikinä. Ja itse asiassa tämmöisellä heti tappavilla raudoilla en oo tainnut pyytää oikeastaan ikinä. Ei mitään näätiä, ei mitään tämmösiä. Minkki ynnä muut pyynnit mitä on, niin ne on yleensä ollut joku keittoalta loukku tai joku vastaava, mitä on tullut tehtyä. Mutta tämä oli tämä majaava homma, niin se oli kyllä semmonen, että siinä niinku jopa vähän niinku helvetin pelottava tuolla niin majaava raudat, jos ajatellaan, että semmonen 20-kiloinen majaava siinä lähtee välittömästi nirri pois, niin on niinku ite aina ajatellut, että ei jumalauta, niitä ei uskalla edes virittää kunnolla, mutta siitäkin huolimatta, niin tää 20 päivän jälkeinen aikku täällä meidän metästysalueella, niin ollaan vähän nyt sitten ottauduttu tähän majaava jahtiin, niin on jo useampi majaava raudoilla pyydetty ja ihan tämmöistä maanomistajalähtöistä toimintaa se on ollut, että useammasta eri paikasta on tullut kyselyä, että eikö oikeasti saisi jotakin tehtyä tälle hommalle, ja meillä on nyt tainnut olla semmonen 50 rautaa pyynnissä, ja mä nyt ajattelin, että mä voisin tässä tänään ottaa vähän se tämmöstä videopätkää, käyn tuolla katsomassa parilla eri paikalla, että onko siellä mitään, ja jos tuolla ei oo mitään, tai oikeastaan vaikka olisikin, niin mulla oli ajatuksena siirtää yhdet raudat yhden tonne pesään läheisyyteen, niin katsotaan, jos laitettaisiin semmoset sitten pätkät tonne näkyville, mutta mennäpä kohta kattoo, että onko meillä tällä kertaa raudat tyhjät vai onko mahdollisesti jotakin saalista siellä. Eli siinä on nyt suurin piirtein se mitä tarvitaan majavon pyyntiin. Tämmönen aika hyvä, tämmönen kuokka. Tällä saa aika hyvin vähän aina patoa purettua, jos tarvii. Mulla sattuu olemaan tämmönen Fiskarsin tämmönen mikäpä lie. Mutta kirvesajia sama asian, se tarvitaan. Nämä on ihan ehdottomasti nämä majava raudat. Ei raudat kun pihit, se majava raudan käsittely. Kumpparit, mieluummin semmoista missä on reikiä, ja hanskat mulla on sitten ollut aina mukana. Mutta näillä me pärjätään. Joo, katsotaanpas, tässä on yksi tässä tämmönen majava pesä. Tässä oli meillä aikaisemmin oli raudat, ja tästä itse asiassa sitä pesään kuppeilta saatiinkin pari majavaa, mutta sen jälkeen kun sinne pari meni, niin tästä ei sitten enää saatu. Mutta sitten tuolta alajuoksusta, minnekä tämä lampi tulee tuommoisen pikkusen ojaan, niin sieltä sitten saatiin. Mutta eli täällä oli tämmönen pesä. Tästä saatiin itse asiassa tosiaan majaavia. Tässä oli tosi hyvä paikka. Nyt kyllä näyttäisi, että olisi tässä vesi noussut. Nyt pitää kyllä käydä kahtomassa, onko sinne patoa tässä voitu tekemään jonnekin tuonne. Ihan sen näköinen. Tästä tuli tämmönen, näkyisiköhän tämä mitenkä. On noita lehtiä tullut aika paljon. Tästä meni tämmönen uoma. Tuossa oli raudat meillä. Ja se meni tuonne pesälle. Tuonne noin. Tässä oli tosi hyvä paikka. Tästä saatiin pari majavaa. Nyt se ei näy tuo uoma niin selkeästi. Nyt on muuten semmonen homma. Nyt jos se pato on nyt korjattu. Nyt on vedenpinta ruvennut nousemaan. No kyllä, tähän on tehty muuten uusi pato. Tätä ei ole ollut aikaisemmin. Voi majavaa. Tässä on meidän raudat on nyt väärässä paikassa. Tämä on jo 3. pato tässä.
Meillä raudat on tuolla vähän tuossa alempana. Tähän se on nyt ruvennut tätä uutta patoa tekemään. Tässä on semmonen tilanne, että tuolla alempana on siellä ollut tuo 2 patoa. Tuossa alempana on raudat tuolla. Minä veikkaan, että siellä ei ole kyllä yhtään mitään, koska tähän on tehty uusi pato. Näkyy tuossa hyvästi. Ja minä huomasin, kun minä tuossa pesällä kävin, niin siinä huomasin ihan selvästi, että tuo oli noussut tuo lammenpinta, että se ei niin vetinen ollut tuo paikka. Ja nyt se on se uusi pato tässä. Niin kuin minä arvelinkin, niin tyhjät raudat on tuossa. Siinä ei oo majavaa. Mutta tästä nyt voi katsoa vielä vähän, että minkälainen tämä systeemi on. Eli tuosta nähdään, että raudat on tuossa vedessä ja siinä on tommoset ohjurikepit, että se tuosta uisi nyt rautojen läpi. Ja tästä on itse asiassa 2 majavaa on tästä saatu. Semmosia nuoria yksilöitä oli nämä. Mutta otetaan nämä tästä pois ja siirretään tuonne ylöspäin. Mä teen silleen, että minä toiselle puolelle laukasen nuo raavat tuosta. Ei se tuu mitään vahinkoa. Vaikka tuolla kepillä otetaan tuosta pois ja nyt se rasahtaa sieltä. Ui! Sinne lasaa. Perkele on julma vähän. Onneksi ei ollut kädet välissä tuolla. Tuosta haruskepit itse asiassa nämä mukka, niin ei tarvitse tehdä uusia. Eli tuommoisten keppien varassa se on tuolla noin. Tuon noin ja näitäkin mukka, niin ei tarvitse uusia tehdä. Hyvä. Mähän on nämä raavat sitten kiinni. Täältä tulee tämmönen ketju ja rautalanka. Johonkin puuhun se pitää sitoa kiinni, että ei lähde sitten majava vie rautoja mennessään tai sätkiessä, joka jäisi vaikka vähän huonosti kiinni, mutta kylläpä nämä on ollut aina täällä kyllä ihan hengettöminä. Kyllä on se niin raju kampettua majava rauta kyllä, että mitähän se on. Ettei ole ihan 10 millistä tuo tavara, mistä tuo jousi on tehty, mutta se kovasti iskee. No niin, nyt siinä saatiin purettua vähän patoa. Kävin tuossa vähän kumpparista, loppu vähän varaakin, niin kävin tuossa vähän mulahin tuossa. Ei sattunut olemaan kamera silloin päällä. Luulin itse asiassa, että oli, mutta eipä ollut. Ehkä ihan hyvää niin. Aika hyvää paikkaa. Aivan kovaa. Tää nyt heittää. No. Tuohon. Aika hyvä syvyys. Siinä on aika hyvä. Sitten vähän tuonne päin laittaa sitä. Tuossa. Noin. Sitten tuolta toinen. Mitenköhän pitkä se on? Se on ehkä joku tuossa. Veikkasin. Aika hyvä syvyys. No, sitten se pujotatte se rauta tuosta tuohon koukun päähän ja tuohon päähän. Rauta tulee tähän. Tuonne laitetaan vähän ohjuripuita. Nyt alkaa se jännittävin vaihe, kun pitää virittää tuo rauta ja toivot siellä saa käsille. Rkkele kun mensin tuohon.
Pannaan tässä näin päin. Saatko varmistussoka käännettyä päälle. Elikkä on tuolla hahlossa. Sitten käännetään tuo varmistussokka tuohon päälle ja nyt lasketaan irti. Noin. Toinen puoli on virreessä. Minä kun nostan näitä rautoja, niin minä kyllä aika vainoharrasti pienestä varmistussokista pidän kiinni. Koska jos on toista päin, niin sehän pääsee liukumaan tuolta alas. Ja sittenhän se periaatteessa pystyy laukeamaan se. No, tuohon puolelta valvottu varuste ei jää kiinni. Sokka on paikallaan. Toinen puoli. Noin. Paikallaan. Se on kyllä hyvä tämä pihit. Ei tässä tulisi nää mittos, ei tämmösiä ei olisi. Eikä nyt on jousit virreessä. Minä en tiedä mikä tässä on oikein taktiikka, mutta minä ainakin kun ruppaan niitä tekemään, niin minä mieluummin käännän tällä tavalla, että mä ei luisu nämä tapit tuolta pois, tekemään sokaat. Eli nyt jos minä ottaa itse sassaroisin tässä, niin kaiken järjen mukaan se ei pitäisi lasahtaa käsin. Mutta niin monta kertaa en ole tätä vielä edes tehnyt, niin aina vähän aina aavistuksen jääntättää tämä vaihe tässä. Ei tämä vielä, mutta sitten kun se kohta pitää laskea irti. Vaikka ei kai tässä nyt periaatteessa, jos ei mikään kiire ole vaan tässä hommassa, niin kaiken mukaan pitäisi tapahtua. Mutta nyt laitetaan tuo paikalleen tuo laukasi. Siitä voisi vähän ehkä keskimmälle laittaa tuota harusta. Noin. Tuosta painettaa. Nyt sokaat on. Mä varmistan, että ei laukkee käsille. Siitä huolimatta kiertelen kättä täältä. Noin. Nyt se on virreessä. Ja tämähän on hirmu yksinkertainen tämä laitos. Perkele kun pelottaa. Tuosta noin. Tuon kun se työntää. Noin. Niin se laukkee. Nyt siinä ei vaan ollut voimaa paljon mitään, kun nämä joust ei päässyt lähtemään täältä auki. Ja viritetäänpä se uudestaan tuosta tuohon noin ja katsotaan vielä, että nämä turvasokat paikallaan. Ja tästä ihan puristetaan näin. Sitten tuo tuohon päälle. Hyvää painetta. Saadaan kädet tuolta tälle puolelle näin. Ja nyt se on virreessä jälleen kerran. Ja täältä kun mä otan, nyt se on valmiin. Antaa olla sen tuossa, niin kohta nostetaan se paikallaan. Varmaan kun mä äsken jo uin tässä, niin ei kestä ottaa tukea tuopuu. Perkele tämä jännittää. Hetkinen, se pitää laittaa kyllä toista päin. Nyt jos se lasahtaa, niin ei ole ainakaan sormet välissä. Ainakaan en usko, että tuo ekana täältä. Ei pidä muuta. No. Etäisyys, mitenkä se sattuu tulemaan. Aika hyvä. Tuota voi vielä painaa vähän alaspäin, mutta aika hyvin asettu tuo. Minä laitan jo nyt tässä vaiheessa tuon tämän rautalangan tänne kiinni. Toiselle puolelle vaikka tänne. Ei lähde. Noin, se on kiinni. Ja nyt tää vähän sitten tuosta. No kun tuon työkaluja vähän tänne päin pannaan tuohon oottamaan. Vähän paina, onkohan se
Mitenkä lähellä pohjaa tuo kokko. On siinä vähän väliä. Tää voi vähän painoa tästä. Nyt se on kyllä tosi hyvä. Hyvä. Sitten vielä niitä ohjurikeppejä. No, nämä jää. No, voi katsoa tuossa. Ja sitten vaan täältä nämä sokat, varmistussokat pois. Kokutellaan ne varovasti, toivottavasti ei laavennut. Tuo lähti pois. Tuosta jousi irti. Yrittää mennä, että ei. Tuosta saa tukkea. Heti on täällä vähän risua täällä välissä. Nyt katsotaan lasahtaako se nyt. Ei lasahtanut. Nyt siinä on semmonen tilanne, että nyt se on virressä. Nyt ei sitten välttämättä sormia kannata työntää tuonne väliin eikä mitään muuta. No niin, nyt me laitettiin siihen vartioimiot vartioimaan tätä puroa. Siinä nyt on pyyntiä. Pitää huomenna käydä katsomassa, että onko siihen majava sitten mennyt. Ei muuta saatu, niin saatiin ainakin aika märät sukat. Leikkari. Very nice. No tälleen vielä uinokkannes. Ajalla hommissa, mutta nytpä uin. Olis oli nuo kroksit mukana. No niin, eilen laitettiin tänne nämä raudat ja olin hyvin luottavainen, että täällä jotakin mahtaisi olla. Kohtapa nähdään. Katsotaanpas nämä tässä, että ihan kohta on siinä rauvoilla. Niin katsotaan. Ei. On laavennut raavat, mutta perhana vie. Tässähän on jotakin höttöä tullut niin paljon. Se on tuonut tätä tavaraa tähän tuo majava. Ihan selvästi. Kasannut tähän ja... No voi vitsi. Eipä ollut majavaa tässä. Joo, tämä rauta oli tyhjä. Vähän piksattiin sitä. Kato, pyylähti tuosta. Mutta jätetään se vielä pyyntiin. Mutta kahtakepa mitä tapahtuu aamulla toisessa paikassa. Ennen kuin majavaraitoja lähdin kaahtamaan, niin laskin tuon laikan tonne aamulla aikaisin verttelemään. Ja tuolla haukkuu. Katsotaan, jos tulee tuohon aakolla, niin otetaan pikku videopätkä siitä. Aika mielenkiintoinen tilanne. Tulin tässä toiselle majavaraudolle kahtomaan. Tässä on tämmönen puro. Hyvin tämmönen hengitön puro.
Minä tulin tuolta päin, kävelin tuosta noin. Ja näin kun Majava ui tästä tuonne päin. Ja minä mietin, että eikö perhana tuota se tuonne ui. Ja minä mietin, että pitääkö lähteä pyssy hakemaan, että jääpikö se jonnekin. Ja minä rupesin sitten kahtamaan, että uiko se tuohon rautoihin. Niin kaappas. Kahtikopa mikä on tuolla pohjalla. Rautat on lauennut aikaisemmin. Sinne on jäänyt jo Majava. On tässä ainakin vielä yksi. Ruvetaan temuamaan tuolta poikki. Ei tullut edes kumpparit mukaan, mutta katsotaan saadaanko se miten hyvin pois sieltä. Aake haukkuu tuolla rinteessä jossakin. Totta. Tämä on aikuinen Majava. Siihen on jäänyt. Siellä on selkäranka varmasti poikki. Ihan iso Majava. Tuo mikä sitä äsken uisi oli kyllä pikkuinen. Eiköhän se pyörii tossa. Tän on pihit ottanut, se saa autettua. Tuo. Oh. Se on siellä taas. Voimaa pois näistä. Tämä on tämmönen. Olisiko joku 16-17 kiloa ehkä? Aika iso. Sinne se on mennyt.